Niin what up, mä oon Oiva. Tervetuloa uuteen videopariin. Me ollaan Veetin kanssa tultu tänne Tuusulaan, koska täällä on kuulemma Suomen surkein skeittiparkki. Ja me ollaan nyt tultu tänne. Ei oo hirveästi mitään ajettavaa. Joo. Voitais tehdä pienet arvostelut tähän videoon. Joo, kyllä ihmeessä. Me ollaan mietitty paljon, että misköhän mahtaa olla Suomen surkein parkki. Ja sit vissiin toi Aulis. Shoutout Aulis Onni ehdotti tätä meille. Joo, kyllä. Se sanoi, että Tuusulassa on tällainen Sysihuono parkki. Ja täytyy kyllä sanoa, että mitä mä ja Oivakin ollaan ajettu jo kohta 12 vuotta, niin silleen heti kun tultiin tänne, niin tuli vähän jo semmonen fiilis, että tää tulee olemaan varmaan huonoin parkki, mitä me ollaan ikinä ajettu. Mutta ei vielä tuomita täysin, otetaan testiin kuitenkin. Me mietittiin sitä kanssa, että onkohan tää varmasti niinku Suomen surkein parkki. Mutta kumminkin ottaa huomioon, että mä ja VT ollaan kummatkin skuutattu niin pitkään. Ja me ollaan käyty Suomessa vähän kaikkea skuuttaamassa. Niin tää on niinku kyllä tää niinku vie sen voiton mun osalta ainakin, että niinku mikä on se kaikista surkein. Katsotaan mitä me saadaan aikaa. Joo. Voidaan todistaa teille, että surkeallakin parkilla voisi jotain temppuja silti tehdä. Näin on. Eikä oteta testiin. Otetaan. No niin, eli mä aloitan tätä testauksen ja heti osui silmään tällainen ihan uskomattoman mahtava bumpsi, missä voi tehdä vaikka mitä bängereitä. Niin Siinä on tulee hieno naama. tää on niinku semmonen, no mitä mä nyt sanoisin, että kun tästä vetää täältä kummalta tahansa puolelta sä vedät, niin heti tulee niinku seuraava ramppi vastaan. Joo. Tässä ei oikein tilaa tehdä mitään. Joo, näin on. Ja ei näytä kyllä siltä, että heittäisikään yhtään, mutta Joo. katsotaan mitä lähtee. Okei, katsotaan mitä Veeti keksii. Mä en yhtään tiedä mitä täältä on tulossa. Noniin. Mä kyllä vähän arvasin, että se olisi ehkä siinä. Kattokaa kuinka matala tää on tää bumpsi. Niinku toi ei heitä yhtään. Ja sit toi jäbä vetää tosta jonkun buttercupi silti. Mä katsotaan mitä tulee vielä. Ohohoho. Joo. Pistä toi vielä. Okei. Mä oon tehnyt tää tempu flatiltäkin joskus ja musta tuntuu, että se on vaikeampi tehdä tosta. Tuleeko tästä yhtään mitään? Ei oikein tuu mitään. Pitäisikö mun testaa jotain? Okei. Tässä on tällainen ihmeen pyrissysteemi, mikä on tosi hyvä. Tässä on niinku tää ditsi. Ja tässä on niinku metrin verran silleen aikaa varautua tähän juttuun. No niin, lähdetään testaamaan, meneekö fronttilipari? Nyt lähtee, katsotaan. Näköjään se toimi silti. Just. Hirveet heel trackit, mut Joo. antaa olla. Mä mietin, tuolla on tällainen hyvä mäki ja tässä on tällainen bumpsi, mistä ottaa vauhtia. Niin mä kokeilen lähteä tuolta mäestä ja hyppää tän yli. Okei, no niin, katsotaan mitä tulee. Oho, näytti aika sketchiltä. Siis toi on ihan sikakuumottavaa. Joo. Tässä on niinku heti kun mä tulin alas, niin mun piti varautua siihen, että Tässä ei ole yhtään niinku tilaa tehdä mitään. Tai silleen. Tuli ditsi heti vastaan. Jep. Olisiko meitsi vuoro tehdä jotain? Ok. Pistit sä tästä samasta obstakkelista jotain? Mun pitää ottaa tää kulma sen sijaan kun satit tää niinku yläosa. Joo, ihmeessä. Kulma näyttää kyllä rehellisesti ihan niinku siltä, että siitä voisi jotain tehdä. Okei. Mitä? Okei, ei se kyllä näytä. Kun mä tulin tähän ylös, niin näyttää, että ei voi tehdä yhtään. No kokeile. Silti ekal, tupla fingeri sieltä kova. Niinku tosiaan yhtään aikaa valmistautua näihin tempuihin. Joo. Ohohoho. Oots kunnossa? Joo. Tossa ei niinku valmistautua siihen hyppyyn. Kyllä mä sen silti pistän nyt. Ok. Come on. Nice. Kyllä tosta voi tehdä jotain vähän kovempaa. Aha, ok. Oho, nice. Oliko toi Breedwist Deckrabi? Finger Breedwist. Joo. Vielä yksi joku. Joo. No niin, nice. Ei oo yhtään ländäystä. Shoutout Elias Thibault. Kyllä. Kokeillaan tähän. Tässä on tällainen hieno kopari, niin mä haluan tehdä tähän sellaisen backlipari. Joo. Katsotaan liukuuks toi. Noniin. Mä kokeilin tätä vähän aikaisemmin, niin itse asiassa mä tiedän jo, että liukuuks se vai ei. Ei hirveämmin, kun Suomen huonommalla parkilla ollaan. Niin. Tuomio on se, että ei oikein toimi mikään, kun Joo. on Suomen surkein parkki. Katsotaan meneeks päälle. Ei se kyllä liu hirveä. Oiva siis on tottunut vetää noit varmaan silleen, että se liukuu joku 10 metriä. Joo. Ja siis tässä on joku niinku metri pari, jos sitäkään, niin ei mene sekään. Ei ollut ihan kokonaan. Kokeillaan vielä. Joo.
Joo. Noniin, come on. Siinä oli. Hei Oiva, mulla on sulle yksi juttu kyllä mielessä, mikä mulla osui heti silmään, kun me tultiin tänne parkille. Sä varmaan tiedät, mikä se on. Mikä tää on. Tulla tommonen aita, niin onnistuisiko siihen vetää? Meinaat sä tästä kaaresta? Joo. Se on kyllä vähän vino silleen tähän linjaan, jos ottaa tätä linjaa huomioon, mut no, ei sen. Oivalle pitäisi olla ihan helppo pala kakkuu. Kokeillaan. Noniin. Itse asiassa lämmittelyksi vedetään tonne. Niin tuolla on tommonen ditsi. Joo, Oiva vetää aika siihen. Alright. Noniin, sieltä tullaan. Ei. Vauhioittaminen. Joo, ei oo niinku hyvä vauhinottoa kyllä toi systeemi tossa. Okei. Noniin. Jengi haluu näyttää hauista videolle. No tää kaveri halus näyttää hauista. Iso hauis. Melkoinen puntti. Ja tosiaan me ollaan siis koulun pihalla, täällä on vielä jengi koulussa. Me tultiin tänne. Kommentoi alas, jos haluat, että me tullaan välitunnilla sun skeittiparkille, jos sun koulun piha semmonen sattuu olemaan. Aika monen koulun piha vissi on skeittiparkkeja nykyään. Kyllä. Se on kyllä ihan siistiä, jos välitunneilla on mahdollisuus. Joo, se on kyllä ihan luksusta. Mut joo, oisko nyt tohon aitaan? Kokeillaan. Come on. Me pistetään vähän, lisätään tohon vähän tempoa. Okei, tuleeko sieltä jotain barspinneitä tai jotain lisäksi? Oi. Easy money. Nyt on ainakin aidat otettu haltuun. Joo, olisiko sit meitsin vuoro? Eiköhän. Lähtökohtaisesti kun mä tulin tänne parkille, niin ainoa niinku hyvä asia, mistä mun tuli silleen, okei, tohon vois tehdäkin jotain ihan hyviä juttuja, on toi niinku kaari. Koska toi niinku silleen näyttää siltä, että se heittää suht hyvin. Niin ottaa se haltuun seuraavaksi. Sulla on muuten kypärä vähän vinossa. Ei se mitään, sellaista sattuu. Oliko toi Brii tupla? Joo, vähän lähti huonosti. Oi, sieltä. Bang bang. Mulla on sulla yksi kooli. Pistä Brii tubaa. Joo. Kyllä toi tulee. Mä voin vetää kohta bäkkäri. Tai ei bäkkäri, vaan fleiri. Mä voisin tehdä fleiri. Ai äijä tekee fleiri? Mä voisin tehdä tähän videoon. Oho. No niin ei oo video ilman Oiva fleiri, mutta näköjään se onkin nyt Veeti fleiri. Sieltä. Tätä kysytään multa aina niin usein, että voiko mä näyttää tähän fleirin, niin nyt tähän videoon tulee nyt fleiri. Come on. Noniin. Sieltä. Aika tatsilla meni noinkin pieneen kaareen. Kova. Täältä tulee taputukset. Gang. Niinku rehellisesti mä oon tehnyt viimeksi varmaan joku puoli vuotta sit fleiri. Joo, nice. Se on hyvä. Mä oon nähdä replay. Action replay right now. Sieltä. Okei, no niin, tässä olisi tämmönen bumpsi, mikä me vasta nyt itse asiassa huomattiin. Niin Oiva kelasi, että siitä voisi lähteä bäkkäriin, koska ei oo tunnetusti videoilman Oiva bäkkäriin, niin nyt sitä on luvassa teille, rakkaat katsojat. Noniin. Kokeillaan. Let's go. Ole! Helpon näköisesti. Pitäisikö ottaa viimeinen bangeri obstakkeli täältä parkilta. Nimittäin mä huomasin, että tossa on aika hyvä tommonen heitto ja sitten ländi, tommonen niinku ditsi-ländi. Just tosta tekis jotain kovaa, niin. Katsotaan. Okei. Tää on haluttu temppu, yleensä aina halutaan nähdä paljon kiklesejä, niin mä lähden tästä suoraan vetää kiklesiä tästä. Ok. Mitä te ootte mieltä kiklesistä? Onko hyvä temppu? No, en mä tiedä meneekö se ihan. Ekalla. Ei mene ekalla. Toi on aika sketchy lähti. Joo. Tässä on lokaalit paikalliset skuuttaajat, tietää kuinka surkea tää mesta on. Joo. Meni ekal! Come on! Te olitte väärässä. Oh no. Siis tässä on niinku yhtään ländäystilaa. Mun oli pakko niinku hyppää suoraan tonne nurmikolle. Joo. Mut silti selvittiin. Jep. Olisiko vielä joku muu? Joo. Tuo oli vähän huono kuvakulma. Mun kuva ehkä jostain tästä. Okei. Yksi unless kickless coming in. Nice. Mitä on mielessä? Tää on yksi mun lempitempuista ollut jo vuosia, niin mä kelasin, että tää voisi tulla tähän videobängeriksi. Joo. Nimittäin silleen, kaikki tietää, silleen hiil. Sitten ottaa dekistä kiinni ja pyörittää triple fingeri. Ei kyllä kaikki tiedä, mutta nyt tietää, jos moni ei kaikki tietää, ketä on vähäkään kattonut mun videoita. Niin moni tietää, nyt ainakin kaikki nyt tietää. ainakin tietää. No, let's go, tehdään se.
No, mun pitää olla aika varovainen tosiaan, kun tossa ei oo yhtään niinku ländäystilaa, että se on aika kapea se ländi. Jep. Niin katsotaan. Lentää helposti nurtsille. Melkein ekalla. Huhhuh. Nyt tähän väliin iskekää tykkäys, niin mä laitan teille tätä temppu päälle. Kyllä. Kannattaako tilata? Kannattaa kans tilata. Kannattaa Kyllä. Alright. Nyt tulee päälle. Sieltä! Äijä kiskoo. Kova, kova. Tiedätkö mitä tehdään? Jep, kyllä, just näin, just näin. No niin, nyt on vihdoin testattu Suomen surkein skeittiparkki. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Kyllä. Mun mielestä me saatiin aika hyvin silti temppui aikaiseksi täällä ottaen huomioon, millaisia nämä rampit on täällä. Kyllä niin kuin aika huonollakin parkilla voi tehdä vaikka mitä, jos on vaan hyvä. Kyllä. Vaikka teillä ei olisi niin hyviä local parkkeja, niin menkää silti skuuttaa. Joo. Kehittykää ja opetelkaa uusia temppuja. Jep, kaikkialla voi opetella temppuja, eiks vaan? Kyllä, kyllä. Jep. Hei, jos sä tiedätte vielä jonkun mesta, missä on vielä surkeampi parkki teidän mielestä kuin tää, niin kommentoikaa alas. Tää on Suomen huono. Niin, mekin ollaan ihan varmoja, että ei oo kyllä salee mitään huonompaa, koska tää on oikeesti niinku silleen, että tää on aika huono. Joo. Tosiaan 20 000 tilaa ja olisi kiva saada rikki tässä Jep, tänä vuonna. Niin pistäkää sinne se tilaus. Paljon me tarvitaan vielä? Pari tuhat? Ottakaa mummoa yhteyttä. Pari tuhat tilaa vielä? Vähän yli 1,5 niin. Okei. Se on meidän tavoite, niin. No sinne on hirveän monta. Soittakaa teidän mummolle ja sanokaa, että pistäkää skuuttasulukin tilaus. Kyllä, ihmeessä. Jep. Mut joo, ei mitään. Kiitos, että katsoitte videon loppuun ja nähdään seuraavissa videoissa. Moro!